Hyvä, loistava. Toi ei ollut kauhean hyvä. Ja nyt 87 mihin saa kellossa. Rauha. Vitu. Älä. Oi. Ja nyt pelikello on 87.38, eli jos tästä tulee maali, missä menee 89 miinsa maaliksi, ja se on taas vähän ikävä tapa menettää tulosveto siirrettynä 3-2-4-2 tulos, ja vitu sit taas saatana. Vitun kyrpäys tästä tulee maali. Tämä on kyllä liian täydellinen paikka.